No niin, tossa, no niin, hyvä. Pelailin tossa tätä Discholderia tänään, justiin tästä hetki sitten Steamissa ja tollosta. Ja nyt mä voisin kiittää lahjoittanutta. Tää tulee tarpeeseen tämä. Tämä tulee tarpeeseen tämä. Muistitikku tulee tarpeeseen. Ja tällaista, mitäs muuta. Niin, oli mun asiakin, että niin, mä olen sitä miettinyt jo pitkään, niin nyt se sitten loppuu, että terveisiä ei enää sitten tämän jälkeen enää tule. Paha, se on sitten enää huono kysellä terveisiä, kun se loppuu, niitä ei tule enää terveysosioon. Se on kaduttu ja nähty. Ja tällaista, se ryöstäytyy ihan käsistä, että pitäisi olla vaan semmoinen niin terveysosio-videoita kanava täynnä, että missä vaan sanotaan ihmisten terveisiä, niin monia on ottanut päähänsä, kun niitä terveisiä tulee jatkuvasti. Melkein lyhtypylväillekin on pyydetty terveisiä. Ja tämmöisiä mä oon joskus laittanut, kun se oli vähän semmoista, mutta nyt se loppuu näin, ja siitä ei asiasta keskustella. Se loppuu, ja näin. Mulla on tossa muutamat, jotka mä lupasin laittaa, mutta sit se jää siihen. Eli tässä oli mikäs tää oli, Klaukkalan nuoret. Ja sitten oli Jenna Ahtolalle terveisiä. Ne oli siinä ainoat, mitä nyt tulee. Ja sitten ei voi enää kannata pyytää terveisiä, kun niitä ei tule. Kun mä oon päättänyt sen nyt loppuun. Ja asiasta ei enää keskustella. Se on loppu, mikä loppu. Ja se on voi voi. Tämmöstä. Ei tässä sen kummempaa, että oikein kiitoksia muistitikusta oikein hyvästi. Tää tulee tarpeeseen ja täällä on pienet päivitykset menossa tässä ja upitaan pientä päivitystä ja tällaista. Niin. Ei tässä sen ihmeempää. Hyvin on mennyt päivä ja suihkus on käyty. Taas on hyppäät on ajettu. Mutta kuumaa on, että saa hikoilla, vaikka on suihkussa käynyt, niin silti saa hikoilla siihen malliin, että lämmintä on, onneksi on lämmintä nyt. Niin, ja koko ajan vaan. Tuulee, pitäisikö laulaa? Kaduilla tuulee, asfaltti kiiltää. Näin. Ei muuta kuin tuulisiin tunnelmiin, meitä jatkaa tossa. Kuvat tonne muistitikulle ja tällaista ja ei muuta kuin oikein railakasta toisteksi viimeistä kesäkuun päivää tässä. Eli se on toisteksi viimeinen kesäkuun päivä tänään ja ei muuta kuin antaa mennä vaan. Joo, ei mullakaan sen kummempaa. Niin ja sitten kiitos karkeista, ne on testattu ja maisteltu. Niitä oli maistattu näitä karkkeja. Olen maistanut ja testannut. Ei ole minun karkkeja. Voin sanoa, että ei ole minun karkkeja. Niin noi ei ole. Ja niissä on näissä karkeissa, kun näitä karkkeja kattoo. Kun näitä kattoo näitä karkkeja. Tossa on päiväys, koska ne menee vanhaksi, mutta eli kattokaa nyt, 6 e-koodia, juman kautta 6 e-koodia. Varmasti on sellaisia myrkkyjä,